Tervetuloa toisen asteen yhteyden infoon. Kerromme tällä videolla toisen asteen yhteys tapahtumasta sekä ammatillisesta koulutuksesta meillä täällä Riveriassa. Minä olen Liisa Nyholm, opinto-ohjaaja. Ja minä olen Päivi Uimonen, opinto-ohjaaja. Ja lähdetään katsomaan meidän esitystä. Tässä tosiaan tietoa toisen asteen yhteydestä ja kartalla näette Riverian yksiköt, eli meillä on ammatillista koulutusta tarjolla monella eri alueella, aina Kiteeltä tuonne Valtimolle saakka. Toisen asteen yhteystapahtuma järjestetään tänä vuonna tapahtumaviikkona. Meillä on avoimet ovet ja tapahtumia kaikissa koulutusyksiköissämme, eli Joensuussa, Peltolassa, Niskalassa ja Jukolassa syysloman jälkeisellä viikolla tiistaina keskiviikkona. Myös Niittylahden koulutus esitellään Niskalassa. Kiteellä, Lieksassa ja Nurmeksessa tapahtuu torstaina ja viikon päättää Outokummu ja Valtimon tapahtumat perjantaina. Niskalan kampuksella esitellään matkailualan, ravintola- ja catering-alan sekä Niittylahden kasvatus- ja ohjausalan opinnot. Sen lisäksi Niskalassa pääset tutustumaan TUVA-koulutukseen, eli tutkintoon valmistavaan koulutukseen, ja mukana on Riverian TUVAn lisäksi Luovin ja Joensuun kaupungin TUVA-koulutukset. Niskalan kampuksen tiloissa opiskelee meidän kaksoistutkinto-opiskelijat myös, mutta varsinainen kaksoistutkinto-opiskelun info on koulutustorilla Peltolassa. Jukolan kampuksella pääset tutustumaan näihin aloihin, eli siellä on isojen kuljetusautojen ja muiden esittelyä sekä metsäalan koulutusta. Peltolan kampuksella Joensuussa alat on jaettu neljälle eri polulle, eli ilmoittaudut johonkin näistä neljästä koulutuspolusta ja pääset tutustumaan polulla eri aloihin. Kaikki Peltolan kampuksen polut päättyvät koulutustorille, jossa esitellään muun muassa kaksoistutkinto-opintoja sekä verkko-opintoja. Niittylahdessa on tosiaan tuo kasvatus- ja ohjausalan koulutus, mutta he esittäytyvät Niskalan kampuksella toisen asteen yhteysviikon aikana. Ja Kiteellä on varsin kattava tarjoama erilaisia aloja esittelyssä Kiteen päivänä. Outokummussa meillä on yhteensä kolme eri kampusta, joissa sitten on kulttuurialojen opintoja sekä kone- ja tuotantotekniikan ja sosiaali- ja terveysalan opintoja. Näihin pääset tutustumaan Outokummun päivänä. Ja sen lisäksi meidän maakunnan koulutusyksiköt eli Lieksa, Nurmes ja Valtimo esittäytyvät omina päivinään. Ja sielläkin on varsin kattavat alat tarjolla eri paikkakunnilla. Seuraavaksi vähän lisää tietoa hakeutumiseen liittyen. Osalla aloista on terveydentilavaatimuksia, eli puhutaan niin sanotusta SORA-aloista. Ja jos olet hakemassa alalle, jossa on tämmöisiä terveydentilavaatimuksia, kannattaa aina keskustella oman opinto-ohjaajan kanssa siitä, että onko sinulla näihin liittyen terveydentilaan tai toimintakykyyn liittyviä asioita, joista vaaditaan sitten SORA-aloille lisää selvitys. Ja nämä tutkinnot, joissa on näitä erityisiä terveydentilavaatimuksia, ovat logistiikka,
rakennusalalta maanrakennuskoneen kuljetus, metsäalalta metsäkoneen kuljetus, kasvatus- ja ohjausala, sosiaali- ja terveysala sekä turvallisuusala. Osalle aloista on myös pääsy- ja soveltuvuuskoe yhteishaussa. Eli nämä kokeet mittaa alalle soveltuvuutta, myöskin motivaatiota. Ja tässä on lista aloista, joilla on Riverialla pääsy- ja soveltuvuuskoe. Ja huomioi tosiaan se, että pääsykokeeseen tulee osallistua, jos haluat tulla valituksi näihin koulutuksiin. Ja tässä tietoa myöskin opiskelijoista, joilla on opetuskielenä muu kuin tai äidinkielenä muu kuin suomi. Eli suomen kielen taito tarkistetaan erilaisilla liitteillä. Ja toki peruskoulusta tulevilla opiskelijoilla yleensä aina on se suomenkielisen peruskoulun todistus, joka itsessään varmistaa sen riittävän kielitaidon. Mutta jos ei ole tarvittavia liitteitä, todistuksia kielitaidosta, silloin kielitaito mitataan kielitestissä ennen sitä opiskelijavalintapäätöstä. Ja jos tämä aihe herättää kysymyksiä, kannattaa olla yhteydessä oman opinto-ohjaajaan tai vaikka Riverian hakuneuvontaan. Ammatillisessa koulutuksessa opiskeleminen on ehkä hyvin erilaista kuin peruskoulussa opiskeleminen esimerkiksi. Meillä opiskelu on hyvin monipuolista ja käytännönläheistä, eli vaikka kaikkiin aloihin kuuluu käytännön työtä, niin kaikkiin aloihin kuuluu myös sitä teoriaopiskelua jonkun verran. Ja se tärkein asia on se, että se mitä oppii koulussa ja oppii teoriatunneilla, niin sitä sitten osaa soveltaa sinne työelämän tehtäviin. Riveriassa opinnoissa vaihtelee lähiopetus, siellä työelämässä tapahtuva oppiminen ja verkko-opinnot. Kaikissa opinnoissa on verkko-opintoja, eli itsenäisesti verkossa suoritettavia opintoja, joka vaatii tietysti sitä, että pystyy vähän itsekin suunnittelemaan omaa aikataulua ja itsenäisesti suorittamaan opintoja. Sen lisäksi opintoihin voi kuulua iltavuoroja, riippuen vähän alasta. Ja meillä on myös mahdollista opiskella kesäaikana, jolloin opinnot sitten tietenkin valmistuu ehkä vähän aiemmin ja pääsee siirtymään työelämään tai mikä se jatkosuunnitelma sitten ammatillisen perustutkinnon jälkeen onkaan, niin vähän aiemmin. Niihin verkko-opintoihin, mutta myös muutenkin ammatilliseen koulutukseen liittyy tämmöinen itsenäisen tiedonhaun osaaminen, eli löytää tietoa ja osaa etsiä tietoa siihen omaan alaan ja oman alan työtehtäviin liittyen. Meillä tarvitaan tietokonetta kaikissa meidän opinnoissa, eli tämmöistä tieto- ja viestintätekniikan perustaitojen osaaminen ja oppiminen on tärkeässä roolissa tänä päivänä. Ja sillä ammatillisella perustutkinnolla, jonka sitten Riveriassa suoritat, niin saat yleisen jatko-opintokelpoisuuden sinne korkeakouluopintoihin. Tässä kuvassa on ammatillisen perustutkinnon rakenne kuvattuna, eli se koko perustutkinto on 180 osaamispistettä laaja, ja ne ammatilliset tutkinnon osat on se valtaosa siitä 180 osaamispisteestä, eli 145 osaamispistettä on sitä ammatillista, mitä valtaosa tietenkin tulee tänne ensisijaisesti opiskelemaan. Mutta siihen perustutkinnon saamiseen liittyy se, että suoritetaan myös yhteisiä tutkinnon osia, eli niin sanottuja YTO-aineita, ja siellä on peruskoulustakin tuttuja aineita sitten, eli on äidinkieltä ja ruotsia, englantia. Toiminta digitaalisessa ympäristössä on juurikin niitä tieto- ja viestintätekniikan taitoja harjoitellaan siellä, ja se on verkossa suoritettava kurssi kaikilla aloilla. Ohjausta saa tietenkin myös lähiopetuksena sitten jonkun verran.
mutta matematiikkaa, fysiikkaa ja kemiaa. Ja sitten on noita yhteiskunta- ja työelämäosaamisen opintoja, jotka on ammatilliselle koulutukselle tämmöisiä hyvin ominaisia opintoja. Kaikille opiskelijoille laaditaan ammatillisessa koulutuksessa HOKS, eli henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma. Ja se tehdään oman valmentajan kanssa siinä ihan opintojen alkuvaiheessa. Ja sen HOKSin tarkoituksena on nyt, että sinä itse pääset vaikuttamaan niihin omiin opintoihisi kertomalla omaa valmentajalle, millaiset asiat siinä alalla sinua kiinnostaa ja millaisia töitä mahdollisesti haluaisi alalla tehdä. Mietitään niitä erilaisia valintoja ja valinnaisia. Ja sen HOKSin avulla sitten seurataan, miten ne opinnot etenee ja toteutuu, eli onko pystynyt sitoutumaan opintoihin sen HOKSin edellyttämällä tavalla. Opintoihin tarjotaan erityistä tukea, mikäli sille on tarpeita. Ja se erityinen tuki on osa tuota HOKSia, eli henkilökohtaista suunnitelmaa. Erityisopettajan kanssa tehdään noita erityisen tuen suunnitelmia sitten. Siellä HOKSilla määritellään myös oma uratavoite heti opintojen alkuvaiheessa. Eli tavallaan mikä se sun tavoite on sillä ammatillisen perustutkinnon suorittamisella. Ja sitä sitten tarkastellaan ja päivitellään opintojen aikana. Niin kuin koko HOKSia ylipäänsä päivitetään monta kertaa opintojen aikana. Ja sitten jos tuntuu, että haluaa jotain lisää potkua opintoihin, pelkkä perustutkinto sellaisena ei riitä, niin meillä on paljon erilaisia vaihtoehtoja, millä saa vähän niin kuin jotenkin lisää väriä siihen perustutkinnon suorittamiseen. Tässäpä niitä nyt on lueteltuna. Varmaan yleisin on tuo kahden tutkinnon polku, eli että suorittaa lukio-opintoja perustutkinnon rinnalla ja sitten sen ylioppilastutkinnon. Mutta toinen tosi tämmöinen yleistyvä tai jotenkin suosiota nostava on myös väyläopinnot, eli perustutkinnon aikana voi suorittaa jo korkeakouluopintoja ja sitten ehkä vähän helpottaa sitä korkeakouluun siirtymistä ja siellä opiskelua. Taitajapolku on suosittu ja yrittäjyys on monella alalla yhä enemmän ja kasvava vaihtoehto. Kaikki nämä valinnat suunnitellaan omaa valmentajan kanssa siellä HOKS-keskustelussa. Ja sitten jos ei ehkä olekaan vielä ihan tiedossa, että mikähän se oma juttu olisi ja minne suuntaan sitä peruskoulun jälkeen vaikka lähtisi tai muuten vaan semmoinen alanvaihto vaikka mielessä, mutta ei oikein tiedä vielä, että mikähän se tuleva ala olisi, niin TUVA-koulutus on silloin niin kuin oikea paikka. Eli TUVA on tutkintoon valmentavaa koulutusta ja sitä tarjotaan Joensuussa, Kiteellä ja Lieksassa. Ja sen kesto vaihtelee henkilökohtaisen suunnitelman mukaisesti, mutta yleensä toki siellä ehkä semmoinen vuoden verran on, että pääsee tutkimaan, että mitkä ne omat kiinnostuksen kohteet olisi ja millaiselle alalle mahdollisesti haluaisi sitten lähteä opiskelemaan ammattia. Opintojen aikana saat ohjausta ja tukea opintoihin. Ja seuraavassa listassa on tietoa, ketkä kaikki opintoja tukevat sen sinun ammatilliseen koulutukseen valmistavan koulutuksen aikana. Varmasti yksi semmoinen tärkeimmistä arjessakin näkyvästä henkilöstä on oma valmentaja. Eli hän toimii samantyyppisissä tehtävissä kuin tällä hetkellä yläkoulussa. Esimerkiksi ryhmän ohjaaja. Mukana on myös opinto-ohjaaja jokaisella alalla, opettajia ammatillisissa opinnoissa sekä Y-aineissa, erityisopettaja, ammatillisia ohjaajia sekä myöskin kuraattoripalvelut, psykologipalvelut ja opiskeluterveydenhuoltopalvelut löytyvät täältä Riverialta. Opiskelu on nykyään oppivelvolliselle ilmaista, eli oppilaitos tarjoaa sinulle opiskelua varten välineet, laitteet ja toki myös sitten ne työasut. Jokainen saa myös oman kannettavan tietokoneen, jota tarvitaan opintojen aikana. Perustutkinnossa ja TUVA-opinnoissa saat myös ilmaisen lounaan.
Lähes kaikilla kampuksilla on myös ilmainen asuntola, johon pystyy sitten hakeutumaan opiskelupaikan varmistuttua. Koulumatkat voi aiheuttaa kustannuksia, mutta kannattaa tutustua Kelan koulumatkatukeen ja selvittää, voiko sitä kautta saada tukea sitten koulumatkoille. Tässä vielä lyhyesti tietoa asumisesta. Eli meillä on tosiaan monessa yksikössä omat asuntolat ja asuntolapaikkaa haetaan Vilmassa. Etusijalla ovat toki he, jotka tulevat opiskelemaan kauempaa ja alle 18-vuotiaat, ensimmäisen tai toisen vuoden opiskelijat. Myös muita syitä voi olla perusteena, kun haetaan asuntolapaikkaa. Asuntolat toimii silloin, kun opiskellaan pääsääntöisesti, eli viikonloppuisin. Ja asuntoloissa on soluja, eli samassa solussa asuu 1-4 henkeä. Asuntoloissa on ohjaaja paikalla, eli hänen tehtävänä on valvoa ja myöskin järjestää vapaa-ajan tekemistä asuntoloihin. Ja tosiaan asuntolat ovat ilmaisia. Tervetuloa osaavaan joukkoomme ja tervetuloa tutustumaan toisen asteen yhteyteen Riverialle heti syysloman jälkeen. Nähdään siellä.